varallisuusveron poistamiseksi varakkaat ja heidän edustajansa lobbasivat poliittisia päättäjiä vuosikymmeniä. Jo vuonna 1986 Teollisuuden keskusliitto, Elinkeinoelämän keskusliiton edeltäjä, lähetti hallituksen budjettineuvotteluihin hyvävelikirjeen, jossa esitettiin varallisuusveron poistamista. Vuonna 2002 valtiovarainministeriön silloinen verotyöryhmä esitti varallisuusverosta luopumista ja sen korvaamista kiinteistöveron korotuksella. Varallisuusveron tuotto oli runsaat 100 miljoonaa vuodessa. Sen poisti Vanhasen hallitus vuonna 2005. No siinä haluttiin sitten, että se vähäinen tuotto, mitä siinä oli, noin 100 miljoonaa euroa silloin, että se korvattaisiin jollakin. Ja luonteva tapa oli kiinteistövero, koska kiinteistövero oli Suomessa siihen aikaan varsinkin hyvinkin lievää. Kiinteistöveroa korotettiin vuonna 2010 ja verotuksen kehittämistyöryhmä esittänee kiinteistöveron korottamista edelleen. Varallisuusveron ja kiinteistöveron tulonjakovaikutukset ovat hyvin erilaiset. Suurituloisin 10% kotitalouksista maksoi melkein koko varallisuusveron. Kiinteistöverossa näin ei ole. Omakotiasukkaiden kiinteistövero, josta vertailukelpoinen tilastoaineisto on saatavissa, jakaantuu varsin tasaisesti kaikille tulotasoille pienituloisimpaan saakka. Aivan selvää on se, että varallisuusveroa maksoivat vain varakkaat ja kiinteistöveroa maksavat kaikki. Toki tässä näkyy tietysti se, että suurituloisemmat maksaa enemmän kiinteistöveroa kuin pienituloisemmat tässäkin kalvossa, mutta eihän se tietenkään se progressio ole lähimainkaan samantasoinen kuin sitten täällä varallisuusverotuksessa aikanaan oli.